Joulu pian taas koittaa. Mä pitelen kädessäni pakettia ja mietin kummalla saan kohta soittaa. Joulupukki nimittäin meikäläiselle tän paketin toi. Ja mietin tänään kädessäni kumpi Apple vai Samsung soi. Tätä päivää, tätä iltaa, mikä puhelin sieltä tulee? Olenko onnellinen vaiko surullinen? On mulla toive, mikä sieltä mut yllättäis. Haluisin Samsungin puhelimen kauniin. Teen mitä vaan, että joulupukki sen mulle antaa. Ja tuossa se paketti on, isken sen kippuu kuin hauki. Käytän käsiä ja hampaita ja revin paketin auki. Ja katson, nyt käteeni saan jotain, joka harmi kyllä muistuttaa omenaa. Ei joulupukki, miksi tämmöset mun käsin tippuu? Tää puhelin on ihan hanurista, Apple haistakaa vittu. Tuolta Samsungi, pelastakaa jouluhenki. Tehkää mitä vaan, et saadaan kankea joulu. Samsung senkin tuo, Samsung tuo mitä vaan, paikan paremman. Ja me mietitään joulua, joulu ainoastaan. Ja me tiedetään, et parhaat joululahjat tulee Etelä-Koreasta. Ja Samsung. Joulupukki, muistakin sitten ensi vuonna, ette tuo sitä markkinoiden eikä suosivaa puhelinta minulla, vaan tuo minulle Samsung, koska se on vittu paras. Samsungin joulurauha. Kiitoksia. Tuolla siis tänään musiikista vastasi Samso Pietilä, jokainen siellä improvisoituna.